No niin, ja Mari kokeilee sitten, onneksi nyt on päällä. Mari ottaa haasteen vastaan, meneekö kokonaisena? Meneekö kokonaisena? Iso on, nyt nähdään jo. Ja sitten ei mennyt kokonaisena, vain pieni pala, aika huono suoritus. Mutta miten sitten Marja? Marja ei meinaa saada siellä suuta. Mulla ei ole vielä avattu edestään. Ahaa. Aloitetaan ensiksi ihan koko paketti kerralla. Se on vähän niinku, aloitaanko kuitenkin sillä, että otetaan vielä vaan yksi piirakka kerralla, ettei koko pakettia sentään. Se on sitten seuraava vaihe. Niin, tää on nyt Fazer Kinuski musta piirakka. Okei, vaihdettiin vähän makua. Auttaisiko se helpompi? Olisiko helpompi saada kokonaisena kinuskipiirakka? No niin. Kyllä mä nyt puolet varmaan saan, tai 3. No. Niin, ja nyt sit kokeillaan. Hopsia, sieltä joku putosi lattialle innostuksessa yleisöä. Ja meneekö? Aika iso pala, selvästi paremmin kuin Marilla, mutta vielä jäi aika paljon jäljellä. Ei onnistunut. No niin, no sitten pitää minun kokeilla sitten minunkin. No niin, kumpaas mä söisin, kinuskia vai omenaa? Onko äänestys? Kinuski. Entä kinuski? Kinuski. Mennään kinuskilla. Tähän ei. No niin, ja sitten. Montako haukua? Keskittymistä. Nyt sano olen. Meneekö yhdellä niellä sulla? Nyt sanot olen Fazer piirakka kesäsomettaja. Meneekö? Kyllä se menee. Eikö mennyt? Miltä nyt tuntuu?